Multa kyseltiin, että millä tavalla mä näkisin, että maailma voisi toimia ja kaikennäköiset erilaiset instituutiot tai ylipäätänsä just niin, että jos voisi päättää, että miten maailma toimisi tai haluaisi, että se toimisi, niin miten toimii vaikka ruoanjakelu, miten toimii vaikka palokunta, miten toimii, mitkä tahansa aspektit, mitä yleensä liittyy siihen, että jos joku yhteisö toimii tietyllä tavalla, ja mä oikeastaan vastasin jo siihen, mutta mä ajattelin, että mä voin ehkä selittää tämän vähän pidemmin. Yksi, mikä siihen liittyy, on se, että aika monet ihmiset yleensä pystyy jollakin tavalla yrittää hahmottaa, että mistä on kyse. Mutta vaikka olisi tämmöisiä ihmisiä, jotka hirveän paljon käyttäisi aikaa, tutustuisi kaikkeen mahdolliseen, niin yksittäinen ihminen ei vaan yksinkertaisesti pysty millään tavalla ylläpitämään semmoista aivokapasiteettia, että se pystyy ottamaan huomioon niin lukemattoman määrän erilaisia muuttujia, myöskään ymmärtämään niin lukemattoman määrän niin paljon erilaisia asioita, jotka liittyy niin paljon erilaisiin asioihin. Tämä tietenkin riippuu sitten siitä, että minkälainen se yhteiskunta tulee olemaan, eli kuinka monimutkainen se yhteiskunta on, minkälaisessa teknologisessa vaiheessa me ollaan ja sitä rataa. Mutta sitten se, että vaikka me ei voida sinällään suoranaisesti hahmottaa sitä kaikkea, sataprosenttisesti kaikkea muuta ja muuta, niin me voidaan silti tietää historian kautta, että minkälaisia opetuksia meillä kenties on asioista. Ja sitten me voidaan ottaa tämän tyyppisiä asioita, kuten maailman monimutkaisuus, yhtenä tekijänä sille, että me voidaan miettiä, että jos maailma on monimutkainen, niin mikä siinä toimii parhaiten. Ja tämä on yksi asia, minkä takia mä oon löytänyt anarkismista vastauksen, ja se on se, että juuri sen takia, kun meillä on tilanteita, missä yksittäiset ihmiset ei pysty hahmottamaan tosi laajoja kokonaisuuksia, niin valta on parasta hajauttaa sen takia, että ihmiset voi sitä pienemmillä tasoilla tehdä niitä päätöksiä, eikä sulla ole jotain ylemmän tason päätöksiä, jotka on, voi olla tosi typeriä sen takia, että siinä on tyyppi, joka on vieraantunut täysin siitä, että mitä jossain tapahtuu. Se on aika usein se fiilis, mikä meillä tulee tämän hetken politiikassa. Me nähdään, että vallassa on tyyppejä, kuten Sipilä, joka on aivan vitun kujalla kaikesta, joka ei pysty olemaan ollenkaan messissä siinä, että mitä tietyllä tasolla tapahtuu. Tai meillä on vaikka meidän työministeri, joka on täysin vieraantunut siitä, että mitä tarkoittaa olla työtön ja mikä toimii työttömälle. Tai sitten joko niin, että se vaan peitetään, että mitä on oikea tarkoitus, kuten Juhana Vartiainen Twitterissä sanoi, aktiivimallin tarkoituksena ei ollut missään vaiheessa oikeasti auttaa, vaan toimia tämmöisenä raippana. Ja sitten jos me mietitään, me voidaan mennä syvemmälle kaikennäköisiin keinoihin ja muuhun, mutta ehkä ei mennä, koska tästä tulee liian pitkä video, niin jos me puhutaan tästä vallan hajauttamisesta, niin totta kai meillä on silti päätöksiä, jotka vaikuttaa laajemmin. Meillä on päätöksiä, jotka vaikuttaa enemmänkin kuin vain siihen yhteen tehtaaseen, siihen yhteen alueeseen. Se voi olla vähän laaja kysymys, se voi olla esimerkiksi ilmastonmuutos. Niin se, mistä mun mielestä lähtee, että voi olla ja pitääkin olla ikään kuin ylempää tulevia mandaatteja, mutta tässä on täysi ero siinä, että miten ne mandaatit luodaan. Eli jos me puhutaan esimerkiksi federaatioista, niin mä voin nyt vaan antaa jonkun tosi yksinkertaisen mallin. Eli sulla on käytännössä erilaisia ryhmiä, jotka kokoontuu, ne tekee jonkunnäköisiä päätöksiä, niillä on joku yhteinen ongelma, kuten vaikkapa ilmastonmuutos. Sieltä lähetetään delegaatti, ja se delegaatti tulee neuvottelemaan muiden vastaavia ryhmiä delegaattien kanssa, ja sitten tästä tehdään joku päätös, joka sitoo sitten kaikkia alaspäin. Eroavaisuus on siinä, mitä nyt voisi miettiä sillä, että niin, eikö tämä edustuksellinen demokratia? Ei. Yksi on se, että sulla on säännöt näiltä kaikilta tasoilta, oikeastaan enemmänkin lähinnä se ryhmä ja sitten se, kun sen federaatio riippuu ehkä nyt sillä, että miten tämä oikeasti on järjestelty. Tästä on vähän erilaisempia vastauksia, mutta se pohjavire on samanlainen. Niin ero on siinä, että delegaatti ei voi ylittää sitä mandaattia, minkä se on saanut ryhmältä. Eli hän ei voi millään tavalla alkaa sooloilemaan. Jos me nyt esimerkiksi äänestää joku edustuksellinen poliitikko tonne, niin hän voi käytännössä tehdä mitä tahansa haluaa. Hän voi ylittää mandaatin ja se on sitten siinä. No mitä tapahtuu, jos joku ylittää mandaatin? No sitten ollaan sillä, että hei, tuu takas. Ja sitten se tulee takas. Ja se on siinä. Ja sitten se, että tämä on konsensuksen kautta ylipäätänsä lähtökohtaisesti tehty siellä ryhmän sisällä. Eli koko ryhmä on yhdessä osallistunut siihen päätöksentekoon. Riippuen ryhmien koosta, niin yleensä saatetaan jakaa tyyppejä, koska ei välttämättä ole järkevää, että sulla on 200 tyyppiä huutamassa toisilleen.
niin saattaa jakaa pienempiin ryhmiin, joista sitten tuodaan yhdessä tietynlaista päätöstä ja sitten keskustellaan siitä asiasta yhdessä. Joo. Anyways, no on yleensä sellaisia asioita, että jos mietitään sillä, että tästäkin varmasti joku on sillä, entä jos bla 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 ja ikuisuus. Tämmöisiä asioita ei vaan voi käsitellä sillä tavalla, että sulla olisi automaattisesti jonkunnäköinen täydellinen vastaus, missä ei voi olla minkäännäköisiä vasta-argumentteja. Nämä on asioita, joita pitäisi selittää useita tunteja, pitäisi käydä keskustelua jonkun kanssa useita tunteja siitä, että mistä on kyse. Politiikassa mun mielestä on tämmöisiä tiettyjä lähtökohtia, missä lähdet liikkeelle. Jokaisella on arvot. Ja jos mä mietin mun arvomaailmaa, ja mä mietin sitä, että mikä on eettistä, sen kautta myös, niin mun mielestä meidän pitäisi pyrkiä semmoiseen maailmaan, missä muut eivät hierarkisesta asemastaan vaan käskytä muita. Eli sulla ei ole kuningasta, sulla ei ole pomoa, sulla ei ole mestaria, sulla ei ole mitä tahansa tämän tyyppistä henkilöä, joka voi vaan sanoa sulle, tee näin, koska mä oon kastijärjestelmässä sua ylempänä, tai mä oon vaan ylipäätänsä jonkunnäköisessä hierarkisessa systeemissä sua ylempänä. Niin mun mielestä tää ei voi olla se, mihin meidän yhteiskunta rakentuu, ja siihen liittyen myös mun mielestä kaikki ihmiset on tasan yhtä arvoisia ja vertaisia keskenään. Tämä ei tarkoita sitä, että jos sun pitäisi päättää, että tapat sä 89-vuotiaan ihmisen vai 6-vuotiaan lapsen, että sä tappaisit automaattisesti sen 89-vuotiaan vanhuksen, tai et nimenomaan pystyisi päättämään valintaa tässä kumpaakaan puolelle, koska kaikki on tasa-arvoisia. Totta kai sulla voi olla tilanteita. Toki tämä nyt on vähän myöskin oikeasti ei mikään ihan selvä eettinen kysymys vastata. Mutta jos joku nyt miettii, mikä se logiikka olisi siinä, niin varmaan se, että jos pitäisi oikeasti valita, niin tällä 6-vuotiaalla on varmaan paljon enemmän elettävänä kuin tällä vanhuksella. Mutta sitten sekin on oma eettinen kysymys, miten tämä valinta tehtäisiin, pitäisikö se kuitenkin olla kolikoheitto, joka on joidenkin vastaus, vai pitäisikö sitten olla tosiaan itsestään selvää, että sitten se... Että sitten tämmöisessä valinnassa, kun tämmöinen tulee vastaan, niin pitää vaan tehdä. Tietenkin tässä on, tämä siis tarkoittaa enemmänkin, puhutaan vaikka jostain budjetoinnista esimerkiksi tai jostain tämmöistä, että sulla on rajallinen määrä resursseja ja ihan oikeasti rajallinen määrä. Yleensä jos puhutaan rahallista budjetoinnista, niin se on valehtelu, että ei ole niitä resursseja. Periaatteessa siinä on vaan semmoinen tietynlainen kompromissi, mitä ei olla valmiita tekemään. Budjetti aina luodaan jostain, sä aina otat johonkin ja annat jonnekin. Sä voit aina muotoilla näitä asioita. Mutta joka tapauksessa nämä on ne lähtökohdat, mistä yleensä lähdetään liikkeelle ja sitten tähän tietenkin liittyy, jännä toi kännykän automaattinen valaistus, näkö ei tekee asiat pimeäksi, mutta että mun naamaa kuitenkaan haluaa nähdä, niin ei siinä mitään. Joka tapauksessa aina pitää tehdä näitä valintoja, niitä tehdään ja myös sitä maailmankuvaa, eli esimerkiksi mun kuva maailmasta on semmoinen, että ihmiset ei ole itsessään pahoja tai hyviä. Että meillä on paljon tilannekohtaisia asioita, meillä on paljon sitä, että miten ihmiset kasvaa tässä maailmassa ja miten ihmisiä kasvatetaan. Ja se on täysin virtaavaa se, että miten joku on hyvä tai paha ja enemmänkin niin, että teot on hyviä tai pahoja itsessään. Tämmöinen lähtökohta aika helposti johtaa esimerkiksi siihen, että sä voit kokea anarkismin hyvänä vaihtoehtona sen takia, että sä pystyt uskomaan siihen, että ihmiset pystyy toimimaan sen oman autonomiansa kautta, sen oman vapaudensa kautta. Nyt jos esimerkiksi sulla on jonkunnäköisiä ihmisiä, joiden mielestä ihmiset on lähtökohtaisesti, essentiaalisesti joko hyviä tai pahoja, niin silloin se loogisesti johtaa siihen, että sun pitää luoda jonkunnäköinen yhteiskunta, missä sitä kontrolloidaan. Eli sulla on vahva väkivaltakoneisto, sulla on vahvat hierarkiat, sulla on vahva sosiaalinen kontrolli kaikesta, koska on jotain pahoja ihmisiä ja niitä pitää kontrolloida. Ja sit sulla on jonkunnäköistä menestysteologiaa, sulla on jonkunnäköistä, mahdollisesti siis, mutta jonkunnäköinen sen tyyppinen, että jos joku menestyy, niin se tarkoittaa, että se on hyvä. Ergo, meidän yhteiskuntajärjestelmän pitää olla semmoinen, että hyvät hallitsee pahoja, eli siis rikkaat ja köyhät. Ja sen takia mun mielestä on tärkeämpää puhua näistä arvokysymyksistä, näistä, mitä se politiikka on, koska se tulee myös johtamaan siihen, että mitä se käytännössä tulee tapahtumaan. Siitäkin huolimatta, että meillä on aina tiettyjä asioita. Meillä on tiettyä semmoista, no kai sitä voisi ehkä biopolitiikaksi sanoa, ihminen tulee jossain vaiheessa nälkäiseksi, ihminen tulee jossain vaiheessa janoiseksi. Niin joka ikinen poliittinen ideologia diilaa tämmöisten kysymysten kanssa. Ja siinä tilanteessa mun mielestä
meidän on turha puhua siitä, että mitä meidän käytännössä pitäisi tehdä, kun meidän pitäisi lähteä ensin siitä arvomaailmasta liikkeelle. Koska jos sanotaan näin, että tämmöisessä konservatiivisessa, fasistisessa valtiossa on tämä tietty rakenne, mihin se perustuu, ideologinen rakenne, niin se on mulle ihan yksi haile, että pystyykö ne löytämään jonkun täysin todella hyvän ruokaongelman ratkaisevan geenimanipulaatio jonkun ihmeen, jos sitä kuitenkin tullaan käyttämään sen hierarkkisen systeemin perusteella. Eli se on semmoinen, että vain ne valtaa pitävät pystyy nauttimaan siitä, muut kuolee nälkään. Kun taas, jos sulla on semmoinen rakennelma, joka perustuu siihen, että kaikki ihmiset on tasavertaisia ja kaikki saa sen, mihin ne on oikeutettu, niin silloin se käytännöllinen ratkaisu, se teknologinen ratkaisu olisi semmoinen, jonka mä voin nähdä, että se todennäköisemmin tulisi palvelemaan mahdollisimman monia ihmisiä. Ja se myös, mikä on oikeastaan tämmöisessäkin, että jos me puhutaan vaikka utilitarismista, mä en suoranaisesti kauheasti allekirjoita suoraan utilitarismia, mutta se, mitä mä haluan sanoa siitä, on se, että utilitarismiinkin voi täysin eri keinoin soveltaa. Se ei ole mikään yksinoikeus erityisesti millekään poliittiselle ideologialle. Jos esimerkiksi mietitään monella tavalla sitä, että esimerkiksi fasismissa on tyypillistä, että siellä on täysin rationaalisia rakennelmia sille vaikka, että meillähän itse asiassa on tämä väestön kasvu hirveän iso ongelma, eli meidän pitää olla vähemmän ihmisiä. Eli toisin sanoen meidän pitää ehkä varmaan antaa vaan näiden tyyppien kuolla, eikä millään tavalla auttaa ihmisiä, jotka on täällä kolmansissa maailmoissa, ja antaa kaikkien kuolla nälkään. Tai jopa parempaa, me ehkä voitaisiin laittaa niitä jonkinnäköisille tappoleireille, jossa me voitaisiin tehokkaasti tappaa niitä, jotta ne kuolisi nopeammin. Utilitaristista rationaalista ajattelua. Ja se on ehkä sitten se, että mikä on mulle semmoista, että joo, mä voin nähdä, että se on utilitarista, mutta sitten siinä on sellainen, että ei nyt ihan oikein natsaa tämän niin kuin mun käsityksen mukaan siitä, että mihin meidän pitäisi ihmiskuntana pyrkiä. Ja esimerkiksi tämä on tämmöistä ekofasistia, kuten Pentti Linkolan mielekkäitä ajatuksia, joka myös sanoi eukaniikasta ja kaikista muista hauskasta. Mutta joka tapauksessa se Pentti Linkolasta, koska mä tiedän, että jos mä mainitsen sen, niin sinne tulee aina joku inisämä, joka ei ole koskaan oikeasti lukenut Pentti Linkolaa. Mutta joka tapauksessa... Mä sen takia keskityn enemmän siihen, että mistä lähtökohdista sitä politiikkaa lähdetään tekemään. Ja yksi mikä on anarkismissa on se, että se ei utopia keskittynyttä. Johtuen just siitä, että yleensä utopia keskittyneet marksistit aina vähän on silleen... Kyllä tämä niin kuin valtiokapitalismi toimii, tarvitaan vaan lisää koneistoa. Rationaalisesti nyt orjuutetaan kaikki nämä työläiset toimimaan meidän sotakoneista, että me saadaan vähän tämmöistä niin kuin kaikkialle sosialismia ja sitten me säästään siihen hienoa kommunismia, joka on niin mahtavaa, että me voidaan vaikka kuinka paljon tappaa kaiken näköistä. Ja sitten voidaan Leniniltä kysyä, niin, tai Stalinit myös, mutta oikeastaan Leniniltä kyllä. Et mä näen täällä kaikkia näitä, kun sä sanoit silloin joskus, että ei voi tehdä omelettia rikkomatta kananmunaa, mutta mä näen vaan kuoria, mutta missä se omeletti on, Lenin? Missä? Se on hyvä puoli siinä, että anarkismi ei utopia keskittynyttä, koska se voi välttää tämän tyyppisiä marksistisia ongelmia, mitä joskus aikoinaan Bakunin jo esitti Marksille. Kai sä näet, että tossa voi olla ehkä jotain ongelmia. Toki se nyt ei suoranaisesti liittynyt tämän tyyppiseen kritiikkiin, mitä mulla oli siitä, että se on utopia keskittynyt, vaan enemmänkin sitten tietynlaisiin asioihin, minkä kautta lähestyy asioita, nimenomaan jos lähestyy niin, että ei pyri esimerkiksi hajottamaan valtaa ja liittyen ongelmiin nationalismin kanssa ja bla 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 bla. Ja sitä aletaan. Niin. Joillakin ihmisillä tulee aina väärinkäsityksenä, että anarkismi on utopia keskittynyt, ja se yleensä johtuu siitä, että ihmiset ei koskaan lue anarkismia, mutta silti aina kommentoi anarkismia, koskaan lukematta anarkismia. Mutta se ei ole utopia keskittynyt, koska siihen ei liity tämmöistä tarinaa, missä me pyrittäisiin loppu pikkuhiljaa johonkin tiettyyn tämmöiseen utopiaan, jossa kaikki on kivaa. Se, että anarkistit näin laajasti ottaen pyrkii kommunismiin, ei tarkoita, että se on utopistista. Kommunismi on talousjärjestelmä, joten se, että pyritään talousjärjestelmään, ei mun mielestä ole ihan erityisen utopistista. Toki jotkut voi ehkä kommunismilla ymmärtää myös jonkunnäköistä utopistista juttua, mutta se ei ole niin kuin, se tarkoitus, mikä anarkisteilla on. Ja kun mä puhun kommunismista taloudellisena järjestelmänä, niin mä tarkoitan just sitä kommunismi, joka on valtiotonta sosialismia. Voi tulla yllätyksenä, en tiedä,
asiat on sekavia, kun puhutaan asioista, koska sulla on kommunismin poliittisena ideologia ja sulla on kommunismin järjestelmänä. Ja kommunismin poliittisena ideologiana on se, että siinäkin on ja kyllä pyrkimys tähän kommunismiin. Ne metodit on niin paljon erilaisempia, se poliittinen ideologinen pohja verrattuna anarkisteihin, että anarkistit ei yleensä tule erityisen hyvin toimeen kommunistien kanssa. Ja myös kommunisteilla on yleensä tapana tappaa anarkisteja, niin kuin oikeastaan kaikilla poliittisilla laidoilla on yleensä tapana hirttää anarkisteja. Jostain kumman syystä. Ja yleensä syy on se, että koska anarkistit haluaa hajottaa valtaa ja muut haluaa keskittää sitä, niin se ongelma tulee sitten siinä vaiheessa, kun pitäisi tehdä yhteistyötä kahden niin kuin täysin sovittamattoman asian kanssa, jolloin sitten yleensä ne, jotka haluaa keskittää valtaa, toteaa, että no varmaan olisi kiva, jos me vaan tapettaisiin noin. Ja sitten se yksi asia myös, mikä on, niin on se käytäntö. Eli siis anarkisteilla on yleensä paljon isompi keskittyminen siihen, mitä tapahtuu nyt. Ja se, mitä tapahtuu nyt, niin meillä on monenlaisia asioita. Ja siinä mielessä esimerkiksi mä oon voinut käyttää aikaa siihen, että mä oon tutustunut, että mitä käytännössä on tapahtunut. Mä yritän selvittää maailmasta, okei, mitä tarkoittaa tää ja tää ja tää asia. Mikä on nyt tällä hetkellä se, mihin voidaan puuttua? Mihin voidaan laittaa niitä panoksia tietynlaisissa asioissa? Ja se, että jokainen tilanne aina vaatii sen oman ratkaisunsa. Ja siinä mielessä me voidaan nähdä, että anarkismi, kun jos kysytään, että no mitä anarkismi on, jos ei se utopia keskittynyt. Mä myös myönnän, tää on mun omaa tulkinta anarkismista. Mä tiedän, että jotkut tulkitsee eri tavalla anarkismia, ja se on ihan hieno asia, mutta siinä on tietenkin tietynlaisia selviä pointteja, mitkä ei ole enää kauheasti tulkinnanvaraisia, että ne voidaan ylipäätänsä puhua anarkismista. Mutta se, mitä mä näen anarkismin, niin on se, että koska siellä on se asia, että pyritään pois perustelemattomista hierarkioista, jonka voi myös ymmärtää vallan hajauttamisena, niin anarkistinen vastaus on toimia niitä toimijoita vastaan, jotka pyrkii keskittämään valtaa. Ja pyrkii luomaan semmoisia ratkaisuja, jotka vähentää sitä valtaa tämmöisillä tietyillä toimijoilla. Esimerkiksi mun silmä alkoi kutittaa hirveän paljon, mitä jostain syystä alkoi. Ja tämä tarkoittaa sitä, että pitää aina keskittyä taistelemaan sitä valtaa, mikä on sillä hetkellä uhkana tai olemassa olemalla. Ja mitä nyt esimerkiksi löytyy? No, sen takia esimerkiksi antifasistisessa toiminnassa on niin paljon anarkisteja. Koska ensinnäkin anarkisteilla on yleensä oikea analyysi fasismista, mutta myös sit se, että tiedetään mikä toimii, ja myös sit se, että halutaan näyttää muille, että hei, tämä toimii. Ja siis kaikki antifasistit ei ole anarkisteja, mutta suurin osa, jotka kadulla tekee niitä asioita, niin on anarkisteja, voidaan näin sanoa. Toki siis antifasistisia ihmisiä voi olla esimerkiksi väkivallattomassa protestissa, jolloin he ovat kyllä antifasistista liikehdintää. Tosiaan ei ole olemassa sit mitään tämmöistä Antifa ry:tä, jossa on puheenjohtaja tai mitään puoluetta, joka on Antifa, vaikka jotkut niin luulee, en tiedä miksi, mutta jotkut näin luulee. Eikä ole mitään antifasistista kabaalia, joka hallitsee kaikkea salaa, jota jotkut myös luulee. En varmaan pysty heitä vakuuttamaan, eikä se ole koskaan ollut minkään mun videoiden tarkoitus pyrkiä vakuuttamaan tiettyjä ihmisiä, koska he ovat täysin menetettyjä tapauksia, mutta ei se mitään. Joo. Siitä huolimatta, että mä puhun tämmöistä asioista, niin se voi tarkoittaa kuitenkin sitä, että mä voin jollakin tavalla olla kiinnostunut tietynäköisestä semmoista asioista, että miten asioita X, Y, Z voisi toimia. Ja voisi tutustua jonkunnäköisiin tiettyihin akateemisiin papereihin, mitä liittyy vaikka arkkitehtuuriin tai mihin tahansa muuhun tämmöiseen laajemman infrastruktuurin rakentamiseen. Mutta minä tiedän sen, että mä voin käyttää niihin kymmeniä vuosia aikaa ja saman tien mä voin myös opiskella vaan ihan jotain muita asioita. Samaan aikaan mä tiedän sen, että joku muu saattaa opiskella niitä asioita. Ja se on se hieno asia, että me ei tarvitse tehdä kaikkea yksin. Se on se hieno asia, että me ei tarvitse ymmärtää kaikesta kaikkea yksin, vaan me voidaan nojata meihin muihin ihmisiin näissä asioissa. Ja se, mitä mä oon aina nähnyt, niin on se, että mä yksityiskohdat vie vitusti aikaa. Yleiset periaatteet ei vie niin paljon aikaa. Jos sä pystyt luottaa siihen, että joku instituutio, kuten tiede, pystyy luomaan jonkunnäköistä relevanttia ja hyvää tietoa, niin sä voit vaikka tietää sen, että esimerkiksi jos taloja rakennetaan, niin todennäköisesti se maksaa itsensä paremmin takaisin, jos se on suurin piirtein 8-kerroksinen. Näin laskelmat on tehty ja tässä on nyt ollut tämmöinen asia. Niin mun ei tarvitse pureutua niihin laskelmiin silleen, että mitäs tää nyt toimii, miten niin kaikki fysiikka ja muu toimii, miten tää massa ja tilavuus tässä, vaan mä voin nähdä silleen, okei. Eli 8-kerroksinen talo on aika optimaali. Nyt mä tiedän sen. Ja tää on niinku yksi lause, jonka mä voin vaan olla silleen, wow, nice.
Ja tämä on ehkä se, minkä takia mun mielestä on hyvä olla laajasti kiinnostunut asiasta, koska sä voit tietää tämmöisiä yleisiä periaatteita. Jos sua kiinnostaa yksityiskohdat, niin sekin on ihan ok. Sua kiinnostaa. Mutta mä ehkä sanon, että tiedostat vaan sen, että sulle ei voi riittää ihan kaikkeen. Sulle ei ole rajoittamattomasti aikaa tällä planeetalla, valitettavasti tässä ihmiselämässä. Niin kannattaa miettiä, että lähdet sä tutkimaan kuinka yksityiskohtaisesti ja syvällisesti jotain. Mä sanoisin, että nämä yleensä tulee tosi automaattisesti. Yleensä ihmiset on luontaisesti kiinnostuneita jostain, tekee tiettyjä asioita sen takia, kun on luontaisesti kiinnostuneita. Ja mun mielestä kannattaa mennä sun motivaation mukaan. Jos motivoi sua, niin mene. Koska motivaatio on asia, jota on vaikea löytää. Tai sanotaan näin, että ei sitä välttämättä ole vaikea löytää, mutta jos se löytää, sit kannattaa ottaa kaikki ilo irti, koska jos sä opiskelet jotain asiaa silloin, kun sä oot motivoitunut, sulla on aika hyvä tapa silloin muistaa aika hyvin ne asiat, mitä sä oot opiskellut sillä tavalla, kun sä oot ollut motivoitunut. Ja näin. Eli, mä tiedän, että mä en vastannut tällä videolla oikeasti siihen, että minkälainen on mun mielestä ihan yhteiskunta, koska mun mielestä se on sellainen kysymys, mihin mä en voi vastata yhdellä videolla. Se on semmoinen, mikä mulla on pään sisällä, mutta se on pään sisällä sen takia, että mulla on satoja tuhansia miljoonia tunteja pohdiskelua, miettimistä asioista, havaintoja, kaiken näköistä, ja sen purkaminen vaan ulos se, että ei välttämättä ole semmoinen, mitä ensinnäkään voi tehdä, ja toiseksi semmoinen, että siitä tulisi aivan liian pitkä video. Että on parempi, että mä lähden mieluummin liikkeelle niistä lähtökohdista, mistä mä lähden liikkeelle, ja sitten voitte yrittää päätellä, että minkälaisia vastauksia mä oon ehkä mahdollisesti päätynyt. Ja mahdollisesti miettimään, että mitkä ne teidän omat lähtökohdat on. Näin. Ja siis lähtökohtia voi mun mielestä muuttaa, ja ne mä pyrinkin muuttamaan. Mä oon aina avoin kritiikille, mitä anarkismia kohtaan tulee, mutta yleisesti ottaen se on aika huonoa ensinnäkin. Ja toiseksi se on sen takia huonoa, että kun ihmiset ei ole lukenut, mistä anarkismissa on kyse, niin se kritiikki on vähän semmoista. Siis sitä oikein voi sisäistää millään tavalla, koska sit se on semmoinen, että se on kritiikkiä jotain kohtaa, mitä ei ymmärrä, jolloin se ei oikeastaan edes ole kritiikkiä, vaan se on vaan jonkun ilmoitus siitä, että mä en ole ymmärtänyt tätä asiaa. Ja sitten kun on hyvä kritiikkiä, niin se hyvä kritiikki on semmoista, että mä silti sen hyvän kritiikin johdosta kuitenkin päätyisin johonkin kommunalistisiin ratkaisuihin, päätyisin kuitenkin jonkunnäköisiin tämmöisiin mahdollisesti hierarkkisiin kyläyhteisömalleihin, tai nimenomaan hierarkkisiin. Mutta ainakaan tällä hetkellä en, mutta mä tiedän, että tällä hetkellä se ei myöskään ole millään tavalla relevantti kysymys mulle. Koska mä tiedän, että mun elinaikana mä en tule näkemään mitään hyvää tässä maailmassa. Mutta se ei haittaa. Mä en silti luovuta. Tai ainakin yritä olla luovuttamatta. Joo. Nyt mä varmaan sanon oikeastaan kaiken, mitä mulla on sanottava. Eli, hei hei!